aloitin opiskelut 60-luvulla ja se oli sellainen pieni koulupahanen, jossa ei tällaisia opiskeluongelmia otettu huomioon ja minäkin olin niistä yksi uhri. Eli olin vasenkätinen ja aina kynä vaan halusi mennä vasempaan käteen ja opettajat vaativat, että sen pitäisi mennä oikeaan käteen. Ja silloin yksi opettaja sanoi, että olen kehitysvammainen tosi inhottavasti ja silloin minun koko koulumaailma romahti. Ja todella meni vuosia ennen kuin tajusin, että se ei ole totta ja rupesin opiskelemaan. Ja olen itse asiassa opiskelusta tykännyt aina ja tykkään edelleen. Ja tällä hetkellä opiskelen kirkkohistorian laitoksella ja yritän suorittaa jotakin siitä. Tai opiskelen ihan itseni vuoksi, että saan enemmän tietoa asioista.